perhostyylin maalivahti ja onko olemassa myös esimerkiksi rukoilija Sirkan tyyppisiä maalivahteja? No vastataan Eskolle nyt tähän saman tien, että Sirkkoja ei ole kyllä, mutta... Nouse pystyy ja näytä, mitä perhostyylin maalivahti No tekee. mä just mietin tässä näin, että tää on kyllä aika mahdoton niinku selittää, että nyt jos kameramiehet on vaan hereillä, niin pistetään showta pystyyn ja sovittaa, että Tamminen on vanhana hyökkäänä ampumassa tossa noin. Miten niin vanhana? No, nuorena hyökkäänä. Sieltä lähtee, kato, tuleen kiekko, näkeekö kamerassa. Ja maalivahti pudottaa polvet jäihin ja nostaa kädet näin. Ja jolloin hän on... Nyt pitää kääntyä, että kameramies näkee. Niin. Tällaiseen asentoon, niin tämähän näyttää perhoselta. Nyt ihmiset tietää. Siinä se tuli ja hyvinhän näyttäisi Nupe vielä No taipuva. Niin ja Tamiltakin näin. laukaus lähtee terävästi edelleen. Eskolle muuten, että voi lähettää jääpussin Nurmiselle tänne studioon. Tehdään näin.